Osallisuus tarkoittaa paitsi kuulumista joukkoon ja yhteisöön, myös mahdollisuuksia saada tietoa, toimia ja vaikuttaa. Lapset ovat oman elämänsä asiantuntijoita ja heillä tulee olla mahdollisuus vaikuttaa arkeensa ja lähiympäristöönsä sekä laajemmin yhteiskuntaan. Sitä, miksi lasten ja nuorten osallisuus ja vaikuttaminen on tosi tärkeä asia, niin sitä voisi lähteä oikeastaan purkaa siitä, että meidän ihmiskäsitys on oikeastaan se, että kaikilla ihmisillä pitää olla oikeus osallistua ja olla mukana. Ja lapset ja nuoret, kun vielä kasvaa ja kehittyy, niin ne tavat jotenkin osallistua ei ole ehkä sellaisia, mitä aikuiset mieltäisi, eli että asiat tuodaan julki siinä kohtaa, kun halutaan ja sanotaan suoraan silloin, kun ollaan jotain mieltä, vaan lapset ja nuoret vielä kasvaa ja kehittyy, jolloin silloin se on aikuisten tehtävä tukea heitä tulemaan osallisiksi ja olemaan niin kuin vaikuttamassa siihen, minkälaista heidän elämä täällä on. On myös tärkeää huomioida, että sitä lasten osallisuutta ei hoideta sillä tavalla, että lapsilta vaan kysytään asiat ja sitten ne arkistoidaan johonkin kivaan pikkuarkistoon ja niihin ei hyvä, että ikinä katsota niihin tuloksiin, mitä lapsilta on saatu. Osallisuus on syrjäytymisen vastavoima ja linkittyy vahvasti hyvinvointiin. Jokaisella lapsella on oikeus ilmaista mielipiteensä häntä koskevissa asioissa. Aikuisilla on velvollisuus kuulla lapsia ja ottaa heidät mukaan kehittämiseen ja päätöksentekoon, lasten ikä- ja kehitystaso huomioiden. Täällä liikuntatunneilla nuoret saa vaikuttaa välillä lajeihin, mitä pelataan. Toki käydään kaikki lajit läpi, mutta kuunnellaan niitä nuorten toiveita. Että on ollut nousussa esimerkiksi frisbee-golf ja uudet lajit. Joskus ysiluokkalaiset haluaa kuntosalille, niin sitten mennään ja yritetään saada se kuntosali itselle. Tai jos ryhmässä on paljon jääkiekon pelaajia, niin sitten mä yritän saada meille jääkiekkopaikkoja. Että se vähän ryhmä vaikuttaa, että liikunnassa aina yritetään kuunnella oppilaita, mitä ne tykkäisi tehdä. YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen lisäksi osallisuudesta säädetään esimerkiksi perusopetuslaissa, nuorisolaissa, kuntalaissa ja lastensuojelulaissa. Vantaan osallisuustyötä linjaa kaupunkistrategia ja Osallistuva Vantaa-ohjelma. Tietysti aina lapsen ikätason mukaisesti, eli tietysti huomioiden sen, meillähän on siis asiakkaana ihan vauvasta sinne lähemmäs 18-vuotiaaseen asti asiakkaita, totta kai se lapsen ikätaso huomioiden. Eli esimerkiksi ihan pienten lasten osalta se voi olla esimerkiksi sitä, että heille kerrotaan vähän, että mitä heidän asioistaan aiotaan puhua neuvotteluissa. He ei välttämättä itse osallistu, mutta että tuttu aikuinen heille sanottaa, että mistä asioista tullaan puhumaan. Ja voidaan esimerkiksi kysyä, että mitä asioita he haluaisivat itse nostaa siihen aikuisten välillä käytävään neuvotteluun. Osallisuus ei tule koskaan valmiiksi, vaan vaatii jatkuvaa kykyä tarttua lasten aloitteisiin, huomioida erilaiset lapset kuulemisessa sekä ennen kaikkea asennetta, jossa lasten näkemyksiä pidetään arvokkaina. Lasten osallisuutta tuetaan muun muassa päiväkodeissa, kouluissa ja oppilaitoksissa joka päivä, esimerkiksi ryhmäytymistä edistämällä ja oppilaskuntatoiminnan kautta. Lisäksi lasten mielipidettä kysytään muun muassa koulun pihojen uudistuksissa ja uusia päiväkoteja rakennettaessa. No, mä oon oppilaskunnan hallituksessa ja siellä sitten saa välillä puhua ja ehdottaa asioita. Vaikka nyt käsityötunnilla mitä tehdään vikan osana. Ja sitten se, liikuntatunne on nyt se, että miten tämä tunti menee, että mitä tehdään seuraavaksi. Aika paljon, kun on esimerkiksi oppilaskunnan hallitus. On meidän luokalla semmoisia teen itse tunteja, että voi niin lukea tai piirtää tai värittää jotain. Mitä vaikuttaa tarkoittaa?